Merilogistiikassa hyviä tekoja voi tehdä jo nyt. Meidän ensimmäinen biokaasulla kuljetettu Felix-ketsuppikuorma Ruotsista Suomeen tuli heinäkuun alussa. Kuulimme kuljetuskumppaniltamme Scandic Transilta, että Viking Line tarjoaa rahtiasiakkailleen mahdollisuutta ostaa biokaasua. Pohdimme yhdessä Scandic Transin kanssa, missä tuoteryhmässä olisi sopiva kuljetusreitti ja mahdollisimman suuri volyymi, jotta positiivinen ympäristövaikutus olisi mahdollisimman iso. Päädyimme Felix-ketsuppiin, jota tuodaan Ruotsista Suomeen noin 150 täysperävaunullista vuodessa, mikä tarkoittaa lähes 2,5 miljoonaa pullollista herkullista Felix-ketsuppia. Biokaasu vähentää hiilidioksidipäästöjä laivareitillä 100 000 kiloa vuodessa. Kuljetusta kohden lisähinta on melko pieni. Käytämme vihreää polttoainetta sekä kumipyöräliikenteessä että merireitillä. Kun on oikeat kumppanit, tavaraa saa Ruotsista Suomeen vihreän rahtikäytävän läpi. Olemme Orkla Suomelle kiitollisia siitä, että he halusivat olla edelläkävijöitä ja ostivat biokaasua ensimmäisenä rahtipuolemme asiakkaista. Kyseessä on Itämeren ensimmäinen aktiivisessa käytössä oleva vihreä rahtikäytävä. Biokaasua voi ostaa Viking Grace ja Viking Glory laivoilla. Tällainen Green Shipping on Demand-palvelu on uniikki tämän kokoluokan laivoissa. Tavallisesti niissä käytetään nesteytettyä maakaasua, eli LNG:tä, ja nyt tarjoamme vieläkin vähäpäästöisemmän vaihtoehdon, eli biokaasua. Se on tällä hetkellä yksi parhaista keinoista vähentää päästöjä, varsinkin laivoissa, jotka käyttävät LNG:tä. Näen ehdottomasti, että biokaasun kysyntä nousee niin matkustaja- kuin rahtipuolella. Gasum on luvannut meille, että he toimittavat meille biokaasua niin paljon kuin me sitä tarvitsemme. Eli siitä se ei ainakaan jää kiinni.